Mennään kuvaa junia tonne, joo. Tossa tommonen, kato, pitkä suora, niin mennään sinne kuvaa junia. Joo, jee, kivaa. Ei täältä tuu junia. Paitsi just ennen kuin tultiin tähän, ennen kuin oltiin ehditty laittaa kamera paikalleen, niin siitä meni juna, Intercity. No ei se mitään, tunnin päästä tulee uusi. Odotetaan tunti tässä.